että he tekisivät kaikkensa pupun vuoksi. Ja se menee suunnilleen näin. Voi pupu, voi pupu, wow, on rakas pupu. Ei oo tärkeä laisinkaan muu kuin pupu. Oi pupu, yeah, oi armas pupu. Mä kaikkeni antaisin pois vuoksi pupu. Hei terveys, ruoka mua voi innostaa. Kun suklainen pupu vaan on parempaa. En kaipaa mä seuraa nyt ystävien. Kun sohvalla makaan ja maiskuttelen. En syö porkkanaa ja puuro on yöks. Ei nossöjen ruokaa kun pupu on pois. Pupu. Ei oo tärkeää laisinkaan muu kuin pupu. Oi armas pupu, mä kaikkeni antaisin pois. Vuoksi pupuni muun. No, mitä piditte? Mitä tapahtuisi, Jis, jos joku ei olisi aivan sama...